Terve! Olen Janne ja Kemistä kotoisin. Opiskelijaleffatoitannoista mulla on kokemusta lähinnä kameran takana äänitöistä ja kamera edessä sitten muutamista sivurooleista, että se fiktiivisen elokuvan työprosessi on mulle hyvinkin tuttu. Näytteleminen on mun mielestä mielenkiintoista, koska siinä hirveässä ressissä niin sä löydät itsestä uusia kykyjä ja ulottuvuuksia mahdollisesti, jos on vaan tarpeeksi kova ressi ja haluttaisiin itse päästä kokeilemaan niitä omia siipiä sinne suureen maailmaan. Nähdä sitten, että mihin se tie vie. Hei, haluatko sieltä viimeisen?